Pienestä alusta, laulun ilosta ja innostuksesta kehittyi vähitellen määrätietoisesti toimiva, kunnianhimoinen kuoro, jonka ohjelma laajeni taitojen kasvaessa. 50 vuoteen mahtuu monta ikimuistoista tilaisuutta. Pidettiin omia konsertteja, oli yhteisiä esiintymisiä muiden kuorojen kanssa, tapahtumia, kaupunkilaiset oppivat odottamaan, luotiin perinteitä. Noihin vuosiin mahtuu myös ainutkertaisia tapahtumia, jotka ovat jättäneet lähtemättömän jäljen niin laulajiin kuin kuulijoihinkin. Seurakunta on aina ollut lähellä Järvenpään mieslaulajien sydäntä arvostettuna yhteistyökumppanina. On laulettu sydämen kyllyydestä kirkkokonserteissa niin yksin kuin yhdessä ulkomaisten veljeskuorojen kanssa. Yhdistettiin varainkeräys ja laulaminen. Järjestettiin yleisölle tarkoitettuja viihdetilaisuuksia syystäräyksestä tulppaanitanssiaisiin.
Kerättiin rahaa toimintaan, keksittiin uusia ideoita ja kehitettiin toimintamuotoja. Omia levyjä ennätettiin vuosien varrella julkaista usein. Levyjen jälkeen tulivat kasetit ja muodikkaita kun oltiin, siirryttiin myös pinssikauteen. Juhlavuoden viiniläiskonsertti tanssiaisineen oli upea esimerkki mieskuoron ja kultuskoittelun saumattomasta yhteistyöstä. Hienot daamit pitkissä puvuissaan todistivat historiallista tapausta. Mieslaulajilla oli solistinaan ensimmäistä kertaa nainen. Konsertin päätteeksi juhliva kuoro vieraineen siirtyi sujuvasti tanssilattialle. Jo 10-vuotis juhlakonsertti oli antanut vahvan näytön kuoron taidoista. Juhlakonsertit toivat arvokkaan lisän kaupungin kulttuuritarjontaan. Joulu on joka vuosi, mutta vappu vain kerran vuodessa. Ja mitä se olisi Järvenpään vappu ilman mieskuoron laulua? Tällä kertaa sää suosi, mutta muistetaan sitä muunlaisessakin säässä vappua vietetyn. Your
Kevätkarnevaali suomalaiseen tapaan sai värikkään lisän, kun veljeskuoro Pohjois-Tirolista tuli kylään ja toi omat kuuluvat terveisensä vappua juhlivalle Järvenpäälle. Siinä sitä riitti kansalle ihmettelemistä. Monessa on oltu mukana ja maailmaa nähty kuoron mukana kulkiessa. Juhlavuoden kunniaksi käytiin Englannissa ja Irlannissa näyttämässä, mitä vuosien harrastus oli opettanut. Ja olihan se. Sillä matkalla tuli muisteltua muitakin reissuja. Ensimmäistä jännittävää matkaa vuonna 1964 tiiviisti tummassa puvussa ensin laivalla Tukholmaan ja sitten tilauslinja-autolla muihinkin Pohjoismaihin konsertoimaan. Osalle kuorolaisista se taisi olla vallan ensimmäinen ulkomaanmatka, jonka jännitystä lisäsivät juhlavat esiintymiset. Mutta hyvinhän se meni, ja tästä se lähti se kansainvälistyminen. Matkattiin Unkariin sukulaiskansalle laulamaan ja nautittiin Pustan poikien lämpimästä vieraanvaraisuudesta. Historiaa tehtiin esiintymällä ensimmäisenä suomalaiskuorona Moskovassa kuuluisan Kremlin varjossa. Käytiin kyläpääskyjen lailla Itävallassa, jossa laulettiin ikimuistoisessa paikassa korkealla vuoristossa yli upean maiseman ja kuunneltiin kaikua. Saksan maalla luotiin pysyviä suhteita paikallisiin mieskuoroihin ja lisättiin vakinaisten veljeskuorosuhteiden lukua. Maailmanmiesten varmuudella voitiinkin sitten vierailla USAssa, koska oli Eurooppa jo katsastettu. Universalin studioilla tarvittiin miettiä uusia konserttilavastuksia. Osa ulkomaan matkoista suuntautui Järvenpään ulkomaisiin ystävyyskaupunkeihin. Pasadenakin on kohta tuttu kuin kotikylä.
Tavataan sanoa, että jokaisen menestyvän miehen takana on nainen. Sieltä se pilkistää myös Järvenpään mieslaulajien takaa se oma rengastettu koltuska. Ensin alkuun kukin omastaan huolta pitävä ja kannustava, sitten yhdessä muiden kanssa koko kuoroa tukeva naisten ryhmä keräsi monin tavoin rahaa kuoron hyväksi. Kuorolaiset kiittivät kauniisti omiansa näiden juhliessa jo 30-vuotista toimintaansa. Talvinen itsenäisyyspäivä tuo kuoron Kirkonmäelle lipunnostoon, satoi tai paistoi. Siniristilippu Salossa ja mieskuoron komea laulu muistuttavat vuodesta toiseen hienolla tavalla niistä miehistä ja naisista, joita saamme kiittää omasta isänmaasta. Kuorolle hyvin tärkeiden ihmisten sarjan merkittävin on ollut vuodesta 1976 saakka kuoroa joustavasti ja ammattitaitoisesti johtanut Jarmo Kukkonen, joka sai juhlavuonna arvonimen Director Cantus. Kuoro teetti myös muotokuvan pidetystä johtajastaan. Nuoren taiteilijan Ilari Kukkosen maalaama muotokuva paljastettiin ainutlaatuisen lämminhenkisessä tilaisuudessa juhlavuoden lopussa. '50-vuotisjuhlakonsertti Järvenpäätalolla huipensi juhlavuoden. Talo täyttyi kuoron ystävistä ja tässä tilaisuudessa huomasi kouriin tuntuvasti, mikä merkitys kuorolla on niin kaupungille kuin seurakunnalle ja miten paljon kaupunkilaiset omasta kuorostaan pitävät. Ja miksi eivät pitäisi? Laulun ilo on tarttuvaa.
Upeasti soivat laulut kuljettivat yleisöä tunnelmasta toiseen ja kuulijat nauttivat. Mukana oli niin oman kylän väkeä kuin ulkomaisten ja kotimaisten ystäväkuorojen edustajia, jotka konsertin jälkeen toivat omat tervehdyksensä. Mikäli se Järvenpää mieslaulajista riippuu, iloinen matka seuraavalle 50-vuotiskaudelle on juuri alkanut ja eteenpäin mennään laulun siivin.